Terve! Tämä on Mums Filibaba Kids and Tricks. Tämä on Mums Filibaba Kids and Tricks. Tämä on trick, tämä on temppu. Katso. Missä se on nyt? Missä se on nyt? Okei, se oli helppo. Näin. Missä se on nyt? Nyt! Missä se on... nyt? Oh! Oi! Mitä se on... nyt! Mutta teemme näin. Hetken, otan yksi juttu. Tässä on yksi. Mä teen näin. Kirjoitan yksi M sinne. Oho, niin kuin Mums Filibaba. Okei, okay, se on näin. Okei? Okay. Mä teemme näin. Okei. Okay. En polta tupakkaa, en polta. Katso nyt, missä menee? Onko se tässä? Onko se tässä? Ei oo. Mut hei. Nyt tulee asiakas. Hei, asiakas tulee. Tervetuloa. Mitä vai se olla? Vaikka enpä demeen. Onko diaboloja? Mulla on jo diaboloja, mutta se maksaa 50 euroa. Onko su... Tässä on rahaa. Hänellä on. Ja katso tässä. Sama se on. Mums Filibaba Kids and Tricks.